Tervetuloa takaisin Unitarinat-kanavalle. Tänään sukellamme yhteen Japanin rikoshistorian hämmentävimmistä ja kuuluisimmista mysteereistä, Glico Morinagan tapaukseen. Ryhmä, joka kutsui itseään hirviöksi, jolla on 21 kasvoa, piti Japania kauhun vallassa ja teki poliisista naurunalaisen. Ja mikä hämmentävintä, heitä ei ole koskaan saatu kiinni. Pysykää mukana loppuun asti, sillä tämä tarina on täynnä uskomattomia käänteitä, joita ette halua jättää väliin. Glico Morinagan kidnappaus- ja kiristystapaus on yksi Japanin rikoshistorian pahamaineisimmista arvoituksista. Maaliskuun 1984 ja elokuun 1985 välisenä aikana rikollisryhmä, joka kutsui itseään hirviöksi, jolla on 21 kasvoa, terrorisoi Japanin johtavia elintarvikeyrityksiä, kylvi kauhua kansalaisten keskuuteen ja saattoi Japanin poliisin täysin naurunalaiseksi. Tähän päivään mennessä tapauksen takana olleita henkilöitä ei ole saatu kiinni. Kaikki alkoi kidnappauksella. Etsaki Glico-yhtiö, joka on kuuluisa rakastetuista pokkikekseistään, oli yksi Japanin tunnetuimmista makeisvalmistajista. Mutta 18. maaliskuuta 1984 Glico nousi otsikoihin aivan toisesta syystä. Tuona iltana, noin kello 9, 3 naamioitunutta miestä tunkeutui Glico-makeisyhtiön johtajan Katsuhisa Etsakin kotiin. He sitoivat hänen vaimonsa, 35-vuotiaan Mikiekon, ja heidän vanhimman tyttärensä, 7-vuotiaan Marikon. Katkaistuaan puhelinlinjat naamioidut miehet löysivät Etsakin kylvystä 2 muun lapsensa kanssa. Etsaki raahattiin ulos kodistaan, työnnettiin auton takapenkille ja kiidätettiin yön pimeyteen. Hänet vietiin varastoon Ibarakissa, Osakassa. Koko Japanin järkytykseksi kidnappaajat vaativat lunnaina miljardi jeniä, nykyrahassa noin 9 miljoonaa euroa sekä 100 kiloa kultaharkkoja. Kuitenkin vain 3 päivää kidnappauksensa jälkeen Etsaki onnistui ihmeen kaupalla pakenemaan ennen kuin yhtiö ehti maksaa lunnaita. Vaikka hän pääsi vapaaksi, hän ei kyennyt tunnistamaan tekijöitä tai antamaan poliisille mitään vihjeitä heidän motiiveistaan. Ja vaikka Etsaki oli paennut, hänen koettelemuksensa olivat vasta alkamassa. Vain muutama viikko Etsakin kidnappauksen jälkeen rikollisryhmä sytytti tuleen useita autoja yhtiön pääkonttorin luona. Sitten 16. huhtikuuta 1984 yhtiön rakennuksesta Ibarakissa, Osakassa, samassa kaupungissa, jossa Etsaki oli kidnappattu, löydettiin muovisäiliö täynnä suolahappoa. Jo 8. huhtikuuta 1984 hirviö, jolla on 21 kasvoa, oli lähettänyt poliisille kirjeen, jossa luki: Japanin tyhmille poliiseille, oletteko te idiootteja? Mitä helvettiä te teette kaikella sillä miesvoimalla, mikä teillä on? Jos olette oikeasti niin hyviä, yrittäkääpä napata meidät. Koska olette niin hyödyttömiä, annan teille muutaman vihjeen. Kukaan Etsakin sukulaisista ei ole mukana. Kukaan Nishinomiyan poliisista ei ole mukana. Automme on harmaa. Ruoka ostettiin Daiei supermarketista. Jos haluatte lisää tietoa, anelkaa sitä lehdissä. Jos ette saa meitä kiinni edes näiden tietojen jälkeen, olette todellakin vain joukko verorahojen tuhlaajia. Pitäisikö meidän kidnappata poliisipäällikkö seuraavaksi? Samaan aikaan hirviö, jolla on 21 kasvoa, lähetti kirjeitä myös medialle, pilkaten poliisin avuttomuutta. Ote yhdestä tällaisesta kirjasta, joka oli kirjoitettu Osakan murteella, kuului näin: Hyvät poliisit, älkää valehdelko. Kaikki rikokset alkoivat valheesta. Miksi te aina valitatte? Koska teillä on niin vaikeaa, annan teille lisää vihjeitä. Tulimme tehtaaseen henkilökunnan sivuportista. Käyttämämme kirjoituskone on Panwriter. Muoviastia oli kadulta löytynyt roska. Etsakin kidnappajat olivat allekirjoittaneet viestinsä nimellä hirviö, jolla on 21 kasvoa, viitaten muotoa muuttavaan varkaaseen Edogawa Rampon vuoden 1936 romaanista Paholainen, jolla on 20 kasvoa. Mutta edes tämä tai heidän antamansa vihjeet eivät auttaneet poliisia pääsemään tekijöiden jäljille. Toukokuun 10. päivänä 1984 hirviö, jolla on 21 kasvoa, lähetti kirjeen suoraan Glico-yhtiölle.
Kirjeessä väitettiin, että he olivat lisänneet syanidia yhtiön makeisiin ja uhkasivat laittaa ne kauppojen hyllyille. Kun kirjeen sisältö julkistettiin, paniikki levisi koko Japaniin. Hirviö, jolla on 21 kasvoa, ei kertonut, mitkä makeiset he olivat myrkyttäneet, joten Glico joutui vetämään kaikki tuotteensa myynnistä, mukaan lukien kuuluisat keksinsä. Tämän seurauksena yhtiö kärsi valtavia tappioita ja joutui irtisanomaan noin 1000 työntekijää. Ezaki myönsi myöhemmin, että kiristäjien temppaus aiheutti Glicolle $130 miljoonan menetykset liikevaihdossa. Kuitenkaan poliisi ei koskaan löytänyt yhtäkään myrkytettyä Glico-makeesta. Sitten saman vuoden kesäkuussa tämä erikoinen rikollisjoukkio päätti yllättäen armahtaa Ezakin ja lopettaa hänen yhtiönsä terrorisoinnin. Glicon johtaja on kumarrellut jo tarpeeksi kauan, hirviö, jolla on 21 kasvoa, kirjoitti kirjeessään. He lisäsivät vielä, ryhmässämme on myös 4-vuotias lapsi. Hän vaatii joka päivä Glicon karkkeja. Lapsi, joka itkee, koska ei saa rakastamaansa makeista, on este. Vaikka japanilaisten makeisten ystävät saattoivat huokaista helpotuksesta, hirviö, jolla on 21 kasvoa, ei ollut suinkaan lopettanut. Sen sijaan he vain siirsivät kohteensa. Seuraavaksi vuorossa olivat muut makeisjätit, kuten Morinaga ja House Foods. Vuonna 1984 Osakan uutistoimistoon saapui kirje, jonka sisältö oli karmaiseva. Olemme lisänneet makeisiin erityisen maun. Kaaliumsyaniinin maku on hieman karvas, mutta ei syytä huoleen. Jätimme varoituksen pakkauksen päälle. Kirjeessä ryhmä väitti jättäneensä 20 myrkytettyä makeisrasiaa kauppoihin eri puolille Japania, Hakatasta Tokioon. Tämän kirjeen saatuaan poliisi aloitti massiivisen etsintäoperaation kaupoissa Tokiosta aina Länsi-Japaniin asti. Ja todellakin, he löysivät 21 myrkytettyä Morinaga-makeisrasiaa, joissa oli tarra, vaarallista, sisältää myrkkyä, kuolema korjaa jos syöttämän. Marraskuun 1. päivänä 1984 uhkauskirje hirviöltä, jolla on 21 kasvoa, lähetettiin Morinaga-maitoyhtiön varatoimitusjohtajalle Tokioon. Kirjeessä luki: Arvoisa johtaja, oletteko nähneet voimamme? Jos ette noudata käskyjämme, tuhoamme yhtiönne, teidät surmataan. Päättäkää, annatteko meille rahat vai katsotteko vierestä, kun yhtiönne tuhoutuu? Kertokaa vastauksenne Mainitsi Sanova-lehdessä 5. marraskuuta. Käyttäkää kadonneiden henkilöiden palstaa ja sisällyttäkää vastaukseen sanat Chiro, Morinaga, äiti, poliisi, huono ystävä, ateria. Kuten olemme aiemmin sanoneet, haluamme 200 miljoonaa jeniä. Allekirjoituksena oli hirviö, jolla on 21 kasvoa. Morinaga vastasi rikollisille marraskuun 6. päivänä julkaisemalla Mainichi-lehdessä kadonneen henkilön ilmoituksen. Huono Chiro on kadonnut, palaa takaisin, lämmin ateria odottaa, äiti Chi rakastaa sinua. 2 samankaltaista kirjettä hirviöltä, jolla on 21 kasvoa, lähetettiin myös House Foods-yhtiölle marraskuun 7. päivänä. Morinaga joutui leikkaamaan tuotantoaan tuolloin jopa 90%. Huolestuttavampaa oli, että muut rikollisryhmät alkoivat matkia kiristäjiä. Eräs 42-vuotias mies sai syytteen samanlaisesta uhkauksesta, jossa hän vaati $114,000 Coca-Cola Tokiolta. Kaikki elintarvikealan yritykset olivat kauhuissaan, sillä he tiesivät, että jos tällainen rikollisuus jäisi rankaisematta, se voisi ajaa heidät kaikki konkurssiin. Kuukausien ajan Japanin poliisi teki kaikkensa löytääkseen hirviön, jolla on 21 kasvoa. Kun uhkaukset levisivät yhä useampiin yrityksiin, he kävivät läpi valvontakameroiden nauhoja ja saivat vihdoin johtolangan. Eräs lippalakkiin pukeutunut mies oli tallentunut valvontakameraan asettaessaan Glico-suklaatakaupan hyllyllä. Tämän miehen uskottiin olevan hirviö, jolla on hirviö 21 kasvoa järjestön takana. Valvontakameran kuva julkistettiin uusien vihjeiden toilossa, mutta miehen henkilöllisyys pysyi mysteerinä. Kesäkuun 28. päivänä 1984, 2 päivää sen jälkeen kun hirviö oli suostunut lopettamaan Marudai Hamin ahdistelun 50 miljoonaa jeniä vastaan, poliisi oli hiuskarvan varassa napata päätekijän.
Eräs tutkija tekeytyi Marudain työntekijäksi ja noudatti hirviön, jolla on 21 kasvoa, ohjeita rahanluovutusta varten. Matkustaessaan junalla kohti luovutuspaikkaa hän huomasi epäilyttävän miehen seuraavan häntä. Miestä kuvailtiin kookkaaksi ja rotevarakenteiseksi. Hänellä oli aurinkolasit ja lyhyet kiharat hiukset. Hänen silmien kuvailtiin ketun silmien kaltaisiksi. Kun poliisi seurasi miestä junasta toiseen, tämä kettusilmäinen mies onnistui katoamaan heidän käsistään. Aluksi Tokion poliisi epäili kettusilmäiseksi mieheksi ja videolle tallentuneeksi henkilöksi Manabu Miyazakia, tunnetun mafiapomon poikaa ja itsekin rikollista, sillä hän muistutti epäiltyä huomattavasti. Lisäksi Miyazakia oli ollut osallisena työriidassa Glikon kanssa noin 10 vuotta aiemmin. Kuitenkin, kun hänen alibinsa tarkistettiin, Miyazakia vapautettiin epäilyistä. Koska hirviön, jolla on 21 kasvoa, päätekijää ei saatut kiinni, Shigan prefektuurin poliisipäällikkö Yamamoto joutui valtavan paineen alle. Elokuussa 1985 hän päätyi riistämään oman henkensä sytyttämällä itsensä tuleen. 5 päivää tämän traagisen tapahtuman jälkeen, 12. elokuuta, hirviö, jolla on 21 kasvoa, lähetti viimeiseen viestinsä medialle. Shigan prefektuurin poliisi Yamamoto on kuollut. Miten typerää. Meillä ei ole ystäviä tai salaisia piilopaikkoja Shigassa. Shino tai Shikata olisivat ansainneet kuolla. Mitä he ovat tehneet 1 vuoden ja 5 kuukauden aikana? Älkää antako kaltaistemme pahisten päästä pälkähästä. On paljon muita paskiaisia, jotka haluavat matkia meitä. Yamamoto kuoli kuin mies, joten esitämme surun vallittelumme. Olemme päättäneet lopettaa elintarvikeyritysten kiduttamisen. Jos joku kiristää jotakin elintarvikeyritystä, se emme ole me, vaan joku, joka jäljittelee hirviötä, jolla on 21 kasvoa. Me olemme pahiksia, mikä tarkoittaa, että meillä on parempaakin tekemistä kuin yritysten kiusaaminen. On hauskaa elää pahiksen elämää. Allekirjoituksena oli jälleen hirviö, jolla on 21 kasvoa. Tämän kirjeen jälkeen 21 kasvojen hirviöstä ei enää kuultu mitään uutisia. Glikon toimitusjohtaja Etsakin kaappauksen syyteoikeuden vanhentumisaika päättyi kesäkuussa 1995 ja tahallisten myrkytysten syyteoikeuden vanhentumisaika päättyi helmikuussa 2000. On arvioitu, että yli 1 miljoona poliisia osallistui tämän tapauksen selvittämiseen, ja vuosien aikana he seurasivat yli 28 000 vihjettä ja tutkivat lähes 125 000 ihmistä. Kuitenkaan yhtään epäiltyä ei syytetty, ja tänään tapauksen syyteoikeuden vanhentumisaika on päättynyt. Vaikka 21 kasvojen hirviö ottaisi naamionsa pois, poliisi ei voi syyttää heitä. Glikko Morinaga-tapaus on yksi 1900-luvun omituisimmista ja vastaamattomimmista tapauksista. Tämä tapaus, hyvät katsojat, jättää meidät monien vastaamattomien kysymyksien ja pitkäkestoisen mysteerin tunteen kanssa. Glikko Morinaga-tapaus pysyy pimeänä lukuna todellisten rikosten historiassa, muistutuksena siitä, että joitain mysteerejä ei ehkä koskaan ratkaista. Toivomme, että nautitte tästä sukelluksesta yhteen Japanin arvoituksellisimmista tapauksista. Jos piditte videosta, painakaa tykkää, tilatkaa Unitarinat-kanava ja jakakaa se ystävienne kanssa. Kertokaa kommenteissa, mitä ajatuksia Glikko Morinaga-tapaus teissä herätti. Siihen asti pysykää turvassa ja nukukaa hyvin.